haastattelupisteellä nyt Saapko Juuso Forsström. Eilisen jälkeen odotukset varmaan korkeammalle. Kesäloma alkoi nyt aika katkeran kautta, jatkoerän kautta. Joo, kyllä, että ottaa koville, ei auta. Oltiin, ei jää seliteltävä, huonompi oltiin tässä sarjassa ja tulos on taululla. Kiitoksia upeasta puolivälieräpeleistä ja uutta matoa koukkuun ja koppi. Jees, kiitoksia, onnea Tutolle. Haastattelupisteellä nyt Tuto Lassi Kokkala. 2+1 teho tähän iltaan, jatkoerässä voitto ja välieriin. Kerro hieman ottelusta. Tiukka fyysinen matsi oli. Hemmetin sitkä joukkue oli Sapko loppuun asti. Nyt täytyy antaa siitä respektit heille ja ei missään nimessä päästy helpolla tässä sarjassa. Niin, miten tämä nyt sitten nollataan? Oliko niin, että tiistaina jatkuu? Ei minkäännäköistä hajua, koska jatkuu. Nyt vähän aikaa huilataan ja sitten keskitytään sinne, mitä sieltä sitten tuleekaan. Mitä ajattelet tulevista välieristä noin ylipäätään? Siellä on uusi mahdollisuus taas. Selvä, se on yksinkertaista. Kiitoksia, hei. Kiitos.